Hei! Tänään mä esittelen teille liikuntapingon. Liikuntapingossa on 25 erilaista harjoitetta. Kun olet tehnyt yhden ruudun harjoitteen, voit piirtää siihen hymynaaman. Kun olet saanut 5 hymynaamaa peräkkäin, vaaka, pysty tai vinoriviin, olet saanut bingon. Ensimmäinen vaakarivi ja vasen pystyrivi ovat helpoimpia. Alaspäin ja oikealle päin harjoitteet vaikeutuvat. Jos pelaat pingoa vinoriveittäin, tutustut monipuolisesti eri liikuntamuotoihin. Tee harjoitteet itsellesi sopivassa tahdissa. Vähemmän liikkumista harrastanut voi esimerkiksi kerätä 5 hymynaamaa viikon aikana. Kun enemmän liikkumista harrastanut voi kerätä useamman hymynaaman samankin päivän aikana. Aakkostanssin, aurinkotervehdyksen sekä vinkkejä tuolijumppaan, kuntopiiriin ja venyttelyyn löydät verkosta Mielenterveyden keskusliiton sivuilta www.mtkl.fi hakusanalla piristystä päivään. Samalta sivulta pääset myös tulostamaan pingolapun itsellesi. Tähän väliin voitaisiin katsoa liikkumisen suositusta. Liikkumisen suositus kertoo, minkä verran tulisi liikkua, jotta liikkuminen olisi terveyden kannalta riittävää. 18-64-vuotiaiden liikkumisen suosituksen mukaan terveyden kannalta tulisi reipasta liikkumista harjoittaa ainakin 2,5 tuntia viikossa tai rasittavaa liikkumista 1 tunti 15 minuuttia. Liikkuminen on reipasta silloin, kun hengästyt hieman, mutta pystyt kuitenkin puhumaan samalla. Reipasta liikkumista ovat esimerkiksi kävely, tanssi ja uinti. Rasittavassa liikkumisessa hengästyt enemmän ja puhuminen liikkumisen aikana on hankalaa. Rasittavaa liikkumista ovat esimerkiksi pallopelit, juoksu ja hiihto. Kaikki sydämen sykettä nostava liikkuminen kelpaa. Myös lyhyet parin minuutin pätkät käyvät, kunhan niitä tulee viikon aikana riittävästi. Lisäksi tulisi harjoittaa lihaskuntoa ja liikehallintaa ainakin 2 kertaa viikossa. Esimerkkejä näistä liikuntamuodoista ovat kuntosaliharjoittelu, raskaat pihatyöt ja porraskävely. Aikuisten liikkumisen suositus muistuttaa myös paikallaanolon tauottamisesta ja kevyestä liikuskelusta. Paikallaanoloon tulisi tehdä taukoja aina kun voi ja kevyttä liikuskelua tehdä mahdollisimman useasti päivän aikana. Kevyemmällä liikuskelulla on terveyshyötyjä erityisesti vähän liikkuville. Riittävällä unella ja liikkumisella on yhdessä merkittäviä terveysvaikutuksia, joten älä tingi unestasi. Nuku riittävästi, jotta palaudut päivän rasituksesta. Liikkumisen vaikutuksesta uni- ja stressinsieto paranevat. Alakulo ja masentuneisuus lievittyvät. Kestävyyskunto kohenee. Lihasvoima, kestävyys ja notkeus paranevat. Jo yhdellä liikkumiskerralla on positiivisia vaikutuksia. Nappaa siis liikuntapingosta vinkit kesän liikkumiseesi ja nauti liikkumisesta. Lähde rohkeasti kokeilemaan uusia liikuntamuotoja, mitä et ole aiemmin kokeillut. Liikunnan riemuja kesääsi!